Hei, tässä videossa opit puhumaan suomea selkeästi ja mahdollisimman ilman virheitä. Kuule tyypillisiä lauseita, joissa monet oppijat tekevät usein virheitä. Harjoittelemme ne yhdessä oikein ja selkeästi. Näin harjoitat oikeaa kielioppia, hyvää sanajärjestystä ja varmoja rakenteita. Sanon jokaisen lauseen kahdesti, jotta voit puhua aktiivisesti mukana. Puhu hitaasti ja kiinnitä tarkasti huomiota muotoon. Tekstitys auttaa sinua ymmärtämään. Oletko valmis? Pöytä on uusi. Pöytä on uusi. Lampu on vanha. Lampu on vanha. Auto on nopea. Auto on nopea. Tänään opiskelen suomea. Tänään opiskelen suomea. Illalla luen kirjaa. Illalla luen kirjaa. Olen tänään työskennellyt. Minä työskentelin eilen töissä. Minä autan ystävääni. Minä autan ystävääni. Minä näen veljeni. Minä näen veljeni. Odotan bussia. Odotan bussia. Lapset leikkivät puistossa. Lapset leikkivät puistossa. Missä asut? Missä asut? Minä asun Helsingissä. Minä asun Helsingissä. Minulla ei ole tänään aikaa. Minulla ei ole tänään aikaa. Osaan puhua suomea hyvin. Osaan puhua suomea hyvin. Huomenna menen töihin. Huomenna menen töihin. Minä opiskelen suomea, koska asun Suomessa. Minä opiskelen suomea, koska asun Suomessa. Olen nähnyt elokuvan. Olen nähnyt elokuvan. Nousen joka päivä kello 7. Nousen joka päivä kello 7. Minä annan miehelle kirjan. Minä annan miehelle kirjan. Minä ostan omenan. Minä ostan omenan. Minä olen kiinnostunut musiikista. Minä olen kiinnostunut musiikista. Veljeni on pidempi kuin minä. Veljeni on pidempi kuin minä. Ennen asuin Espanjassa. Ennen asuin Espanjassa.
Huomenna jään kotiin. Huomenna jään kotiin. Ymmärsitkö tekstin? Ymmärsitkö tekstin? Kyllä, ymmärsin sen. Kyllä, ymmärsin sen. En sanonut sitä. En sanonut sitä. Minun täytyy työskennellä tänään pidempään. Minun täytyy työskennellä tänään pidempään. Ensin teen läksyni. Ensin teen läksyni. Sen jälkeen tapaan ystäväni. Sen jälkeen tapaan ystäväni. Olen opiskellut suomea vuoden. Olen opiskellut suomea vuoden. Ennen ruokailua pesen käteni. Ennen ruokailua pesen käteni. Menen bussilla töihin. Menen bussilla töihin. Tänään menen lääkärille. Tänään menen lääkärille. Olen tyttöystäväni luona. Olen tyttöystäväni luona. Olen jo syönyt. Olen jo syönyt. Minulla ei ole vielä vastausta. Minulla ei ole vielä vastausta. Opiskelen juuri nyt suomea. Opiskelen juuri nyt suomea. Tulen aina ajoissa. Tulen aina ajoissa. En tule koskaan myöhässä. En tule koskaan myöhässä. Jään kotiin, koska olen kipeä. Jään kotiin, koska olen kipeä. Minä luulen, että hän tulee tänään. Minä luulen, että hän tulee tänään. Kun minulla on aikaa, soitan sinulle. Kun minulla on aikaa, soitan sinulle. Vaikka olen väsynyt, opiskelen. Vaikka olen väsynyt, opiskelen. Olen sairas, siksi jään kotiin. Olen sairas, siksi jään kotiin. Sataa, silti menen kävelylle. Sataa, silti menen kävelylle. Ennen kuin menen nukkumaan, luen kirjaa. Ennen kuin menen nukkumaan, luen kirjaa. Kun olen syönyt, juon kahvia. Kun olen syönyt, juon kahvia.
Kun kokkaan, kuuntelen musiikkia. Kun kokkaan, kuuntelen musiikkia. Siitä lähtien, kun olen asunut täällä, puhun suomea. Siitä lähtien, kun olen asunut täällä, puhun suomea. Kun olin pieni, leikin paljon. Kun olin pieni, leikin paljon. Tiedätkö, missä hän asuu? Tiedätkö, missä hän asuu? Voitko sanoa minulle, milloin juna tulee? Voitko sanoa minulle, milloin juna tulee? Puhun hitaasti ja oikein. Puhun hitaasti ja oikein. Tämä on iso koira. Tämä on iso koira. Minulla on iso koira. Minulla on iso koira. Minä leikin ison koiran kanssa. Minä leikin ison koiran kanssa. Minulla ei ole autoa. Minulla ei ole autoa. Minulla ei ole aikaa. Minulla ei ole aikaa. Tämä on minun veljeni. Tämä on minun veljeni. Minä näen veljeni. Minä näen veljeni. Minä autan veljeäni. Minä autan veljeäni. Monet ihmiset opiskelevat suomea. Monet ihmiset opiskelevat suomea. Harvat virheet ovat normaaleja. Harvat virheet ovat normaaleja. Suomi sujuu joka päivä paremmin. Suomi sujuu joka päivä paremmin. Sanon lauseen oikein. Sanon lauseen oikein. Minä toistan vaikeita lauseita. Minä toistan vaikeita lauseita. Minä muistan tapaamisen. Minä muistan tapaamisen. Odotan innolla viikonloppua. Odotan innolla viikonloppua. Minä olen kiinnostunut kielistä. Minä olen kiinnostunut kielistä. Minä en pidä kiirettä. Minä en pidä kiirettä. Minä tarvitsen lisää harjoitusta. Minä tarvitsen lisää harjoitusta. On paljon mahdollisuuksia. On paljon mahdollisuuksia. Virheistä oppii.
Virheistä oppii. Olen taas unohtanut sen. Olen taas unohtanut sen. En ole sitä vielä ymmärtänyt. En ole sitä vielä ymmärtänyt. Yritän tehdä vähemmän virheitä. Yritän tehdä vähemmän virheitä. Opiskelen paljon, jotta puhun paremmin. Opiskelen paljon, jotta puhun paremmin. Tänään olen oppinut paljon. Tänään olen oppinut paljon. Puhun selkeästi ja selvästi. Puhun selkeästi ja selvästi. Miksi opiskelet suomea? Miksi opiskelet suomea? Opiskelen suomea, koska työskentelen täällä. Opiskelen suomea, koska työskentelen täällä. Kun harjoittelen, mä edistyn. Kun harjoittelen, edistyn. Haluan puhua tänään suomea. Haluan puhua tänään suomea. Soitan sinulle myöhemmin. Soitan sinulle myöhemmin. Olen lukenut tekstin. Olen lukenut tekstin. Muotoilen lauseeni selkeästi. Muotoilen lauseeni selkeästi. Kiinnitän huomiota jokaiseen sanaan. Kiinnitän huomiota jokaiseen sanaan. Harjoituksen avulla puhun varmemmin. Harjoituksen avulla puhun varmemmin. Hienoa työtä. Harjoittelit tänään monta tyypillistä lausetta ilman virheitä. Ne ovat juuri ne rakenteet, joissa monet oppijat epäröivät. Kiinnitit huomiota sanajärjestykseen, aikamuotoihin ja päätteisiin. Toista lauseet säännöllisesti ja sano ne ääneen. Näin tallennat oikeat muodot päähäsi. Virheet ovat normaaleja, mutta harjoitus vähentää niitä. Harjoittele joka päivä muutama minuutti keskittyneesti. Jos pidit videosta, anna tykkäys ja kirjoita kommentti. Kirjoita, mitkä lauseet olivat sinulle vaikeita. Tilaa kanava ja harjoittele kanssani lisää. Nähdään seuraavassa videossa.